CR Max P. Niin, morjesta taas. Ja nyt iCarSoftilta on tullut uusi CR Max P. Niin katsotaan vähän minkälainen laite se on. Tässä on 10 tuuman näyttö ja laukusta löytyy laturi. Ja sitten on pari adapteria vielä noihin erikoisemmille laitteille. Ohjekirja. Käyttöliittymä on periaatteessa aika sama. CR Max, niin tämähän toimii niin kuin joholla. Ja tämä CR Max P, niin tässä on sitten niin kuin langaton adapteri, mikä tökättää tuonne OPD2. Ja tämä mikä tässä oli hauska, niin tässä on lamppu. Tällä saat sen pienen niin kuin hakuvalon. Pistät tähän molemmat tulille, katsotaan verrokiksi, onko ajassa ero. Koska se mikä hyvä puoli näissä CR Maxissa on, niin näissä on ilmaiset päivitykset. Monessa muussa merkissä kun vertasin, niin saattaa olla eka vuosi ilmanen ja sen jälkeen tuli niin kuin vuosilisenssi, että sait ylläpidetty niitä. Wifi-asetukset ne laitetaan verkkoon kiinni. Piti sähköpostin osoite laittaa tuohon. Sitten löytyy päivitystä. Vanhankin päivitys siellä oli tullut kanssa joku päivitys, niin päivitetään nyt samalla sen. Ihan niin kuin firmware-päivitys. Siinäpä nyt oli päivitykset. Tilaahan tässä on ihan jonkun verran. Täällä on tallennetut kuvat, videot, käyttöopasta on koulutusvideo. Raportit tulee tänne, jos olet tallentanut. Minulla on täällä muutama edelliset auto, niin me voi edelleen täältä niin kuin palata katsomaan, niin kuin mitä ne oli ne vikakoodit. Eli se näyttää sen niin kuin raportin ja nämä, niin tämä on hyvä, kun se jää tänne talteen. Ja voi vaikka tästä lähettää sitten sähköpostiin. Niin kuin, täällä on niin kuin käyttöohjekirja kulkee mukana ja tehdään tänne oman nimini jäpi raportteihin. Raportin näkymän, kuka on kahtu. Ensivaikutelma on ihan hyvä.